Sirkuksen päivä alkaa yöllä. Karavaani saapuu paikalle hyvissä ajoin, jotta heti aamuvarhaisella voidaan aloittaa teltan pystytys. Rautakangen paksuiset telttavaarnat upotetaan maahan järeällä poravasaralla ja kaikki sähköt saadaan omasta generaattorivaunusta. Kiertävä sirkus on niin mielenkiintoinen paikka, että jotkut haluavat liittyä sinne vaikka väkisin. Iltapäivällä on sirkuslaisten vapaahetki. Silloin voi käväistä kaupassa tai tutustua paikkakuntaan. Esiintymisten lisäksi sirkustaiteilijat harjoittelevat vähintään tunnin päivässä. Lapset hoitavat koulutehtävät netin välityksellä ja osalla näyttää selvästi olevan taipumuksia vanhempiensa alalle. Circus Florentino on suomalainen, mutta kaikki esiintyjät tulevat Itä-Euroopasta. Unkarista, Tsekeistä, Ukrainasta, Bulgariasta, Romaniasta. Siellä on sirkuksia paljon, ammattitaito on kovaa. Suomesta ei oikein alan ammattilaisia kovinkaan montaa löydy. Sirkustaiteilijat ovat itsenäisiä yrittäjiä. He tekevät sopimuksen sirkuksen kanssa ja ovat mukana kauden ajan. Taiteilijat huolehtivat omista esiintymisvarusteistaan ja asuvat omissa matkailuvaunuissaan. The season is about 7 months here in Finland. Yeah. After this I go to another circus and I like this. Every day you change the town, every day you see something new. The most I stay in the caravan, you know. I think 9 months from 1 year I live in the caravan. Florentino edustaa perinteistä sirkusta. Direhtööri juontaa ja esityksiä tulee vuoron perään. Akrobaatteja, jonglöörejä, eläimiä ja pellejä. Niin kutsuttuun uuteen sirkukseen verrattuna juonellisia elementtejä on vähemmän ja paino on temppujen näyttävyydessä, hassuudessa ja jännityksessä. Circus Florentinossa kaikki tekevät kaikkea. Väliajalla ilma-akrobaatti toimii kioskimyyjänä ja poniajeluita hoitaa eläinten kesyttäjä. Kun työskennellään yhdessä päivästä päivään ja vuorokauden ympäri, yhteishengen täytyy toimia. Tämä on niin yhtä suurta perhettä ja sehän tämmöisen, joka vuonna on eri artistit, niin siinä on aina aikamoinen tekeminen, että löytää semmoisen porukan, että kaikkien kemiat sopii yhteen, että siellä ei ole mitään kiipoja joukossa. Kahta näytöstä ei kuulemma kannata järjestää samalla kentällä. Tästä syystä parituntisen esityksen jälkeen teltta puretaan, tavarat pakataan ja käynnistetään autot. Yhtenä yönä sirkus lähtee, sinä et.